Ville perätakalla tuolla numerolla 32, mutta kyllä Ville on ennenkin totuttu näkemään tuossa paikassa. Mä jotenkin aavistelen, että kuremmatta ei tiedä Ville tuota tilannetta ja saadaan lähteä. Kyllä siellä heti kokeillaan ja mennään hakemaan tuota paikkaa. Ihan ei vielä kirittää reväätrekussa Villellä tästä vaiheessa. Fransaarinen on karttaamassa kakkospaikalla olevaa mäkitä täällä. Sitten Ville siimaa tuota Harjun nähden.